Hei vaan taas kaikille ja tervetuloa taas kerran Nintendo viikon pariin ja tänä vuorossa Donkey Kong Land! Tää on Game Boy Color-peli, jos ette sitä tienny. Eli tää on niinku Donkey Kong Country periaatteessa vähän niinku Game Boy Colorilla, joka on tosi hauska. Ja kuten näette, nää värit on niinku aivan mahtavat game... Siis ei Game Boy Color, sorry. Mä pahoittelen, mä sanoin se väärin siis Game Boylle. Ei Game Boy Colorille, vaan Game Boylle. Alkuperäiselle Game Boylle. Joten mennään eteenpäin. Oi vitsi. Uii! Oi pupu! Ota siitä. Ai kamala. Siis siitä oikeesti niinku varmaan... En edes uskalla sanoa, miten pitkä aika viimeksi, kun mä pelasin tätä. Mutta tää on niinku niin upeeta, että tässä niinku on oikeesti tyyliin niinku... Ne on saanut Game Boylle tehtyä niinku tämän Donkey Kong Country, joka on niinku aivan silleen, että what? Koska Donkey Kong Country oli tosi monella tapaa revolutionary, niinku... En tiedä parempaa sanaa tällä hetkellä. Ui, sakli, mä sain, no, snake, no. Niin, se oli niinku tosi semmonen iso juttu, koska se oli graafisesti niinku yksi kauniimpia, vieläkin niinku yksi kauniimpia Super Nintendo-pelejä, tai pelejä ylipäätänsä, jossa käy tosi ovelasti. Minä haluan tuonne. Come on, Diddy. Diddy, sun pitäis pystyä siihen, come on. Yeah! Mä pääsin. Mä haluan kaikki bananit. All the bananas for me! Ja syy miksi mä halusin pelata tätä versus esimerkiksi oikeesti Donkey Kong Countrya on sen takia, että mä halusin mä haluan Don. Jaaah! Oh, mä sain secretin. Ei saanut. Se näytti, että ihan kun siinä olisi tullut reikä. Ai niin, se ei tuu elää takaisin toi! No idiotti. Niin sen takia, miksi mä halusin tätä pelata enkä Donkey Kong Countrya, senkin takia, että mä haluan vähän niinkun erilaista. Hei Rambi! Niin mä haluan vähän erilaista erilaisia näitä konsolipelejä siis kokeilla tässä niinku mun Nintendo-viikolla, koska se on minusta hauska kokeilla aina tällaisia. Ja sitten secret! Yay! Oh, uinti. Ai vitsi, niin... Se on niinku vaan niin upeeta, miten hyvin ne on saanut niinku tuotua sen tunteen. Ja miten sulava tää peli on. Että siis niinku... Te näette sen oikeastaan tästä. Miten sulava tää peli on niinku... Ja tää on Game Boy-peli silleen... Mitä ihmettä? Jotkut nykypelit ei oo näin sulavia kuin tää. Joka on silleen, mitä tää... Mitä niinku pelimaailmassa on tapahtunut? Jotkut pelit ei oo yhtään niin sulavia kuin mitä jotkut pelit, jotka on niinku pitkä ollut... Niinku Game Boylla, jolla oli tosi... Ei, minä en saanut sitä one upia! Come on! No, mene pois! Ai sä käännyt! Aasat ovella! Ovella kukkia nyt! Nohu! Tää on jääkenttä! Hui saakeli, mä säkin, mä kuolin tuossa! Ja push you! Jee! Yeah. Seuraava, joka tulee vasta, saa tosta! Siitä sait... mä en tajunnut tuota! Mikä sä et oo? Se on... Oliks se lentävä... Mitä bossu? Hui saakeli, mä säikähin sua! Waa! Wow. Olden Bananas, mä sain one upinkin. Mä tosi pelokkaasti menen eteenpäin, koska tässä ei oo niinku... Jee! Yeah! Miksi mä... Mä pitäis pitää niinku käsi niinku ohjaimella samaan aikaan, kun mä niinku jotain teen, eikä aina nosta käsi ylös. Mitä mä oon... Mä oon tämmönen... Ei vitsi se possu! Tuo lopetus tossa on niinku tosi hauska, että se vaan on silleen, että sä vaan kuolit. That's it. Ei mitään muuta. Okei, no nyt tehdään tää tosissaan. En mä kaipaa tätä one upia. One upit on miehille. Ai, ja mä en oo mies! Okei, mennään eteenpäin. Mitä mä teen? Miksi mä yritän? Come on, en mä oo näin huono. Mä en suostu uskomaan, että mä oon näin huono. Nyt mä otan se vanupi. Hoiya! Jee! En mä oon näin huono. Mä vannon. Mä oon huono peleissä, joo. Mutta en mä näin huono oo. Kyllä mä tän kentän pääsen läpi, herra jestas. Push! Noniin, seuraava. Sä tuut sieltä vastaan, push. Ihme lentävä possu. Mä yritän mahdollisimman paljon väistää teitä lentäviä possuja, koska te possut ootte piikki mun lihassa. Ilmeisesti. Lentävä possu. Ihan siis niinku...
jos Donkey Kong Countryssa on lentäviä possuja, älä tipuu, herra jumala. Niin jos Donkey Kong Countryssa itsessään olisi ollut lentäviä possuja, niin mä olisin kyllä siinä vaiheessa kyllä... Se peli olisi vielä enemmän 5-5, kun se nykyään on. Mä en sano, ai vitsi sä! Te tulitte sieltä taivaasta, josta mä en tajunnut teitä. Okei, Donkka, Donkey Kong, it's your turn. Yeah! Okei, mennään. Yeah, checkpointti, nice! Ja tulee Dindari lentää vaan taivaaseen, kun se ottaa tosta. Koska se ei voi kulkea sun perässä, koska... Hei, se on kuitenkin... Hoppade! Hoppade! Come on! Come on, ota se Dindari siitä. Okei, mulla pitää olla kovempi vauhti tossa. Eli mun pitää hypätä oikeastaan reunalta! Ai, sehän saakelin... Mä en sano mammutti, miten niinku... Mikä tuo se on tuo otus? Hei hei, yeah! Onks täällä jotain? Onhan täällä. Sain on. Mä oon koko ajan hirveen kauhuisena, kun mä en muista yhtä. Hei, siellä on amppari! Miten sä amppiere teet täällä lumeessa? Sun ei pitäis olla täällä. Sun pitäis olla kuollu. Sun pitäis olla horroksessa, koska täällä on talvi. Taas toisaalta toi tommonen mutaatiovit ja... mutaatio mehiläinen, koska se on niinku isompi kuin pit ja mikään. Se on semmonen saakli iso. Hoi, hei, possu, kuole saakli possu. Hei, hoi, nyt menee vähän, nyt on vähän liikaa lähetä piti tilanteita. Mä en hetken tajunnut, mitä mä tein tossa niinku, just silleen mä vaan painoin niinku D-pädiä sille ees takaisin, että mä niinku yritin sille, että no, älä osu siihen. Ja sit mä selvisin! Jee! Me saatiin sekin läpi. Jee! Tää on niin upeeta. Tää on niin upeeta. Vaikka tää on tosissaan niin graafisesti... niin heikko... mitä niinku oikeesti, mutta hei, se on Game Boy. Sillä ei ollut oikeesti mitään. Sillä limitaatiolla, mikä Game Boy oli, niin en syytä ollenkaan, että niinku... että niinku on tämä tämmönen, koska näinkin smoothi. Ja öpäsi! Mä heitin yli sen. Näinkin smoothi pelin voi tehdä Game Boylle, mikä näyttää näinkin hyvällä Game Boylla. Okei, no! Uissa, mä luulin, että mä putoon mun kuolemaan. Hei, Snake, mä pois! Snake! Jee. Okei. Mun ilo oli lyhyt ikäinen. Tämä, sä kuolas! Mä en tiedä paljon mulla on elämiä. Mä en edes oo kahtonut. Varmaan ei hirveesti, koska mä oon aika hyvin feilannut tän runiin mulla tästä Donkey Kong Landista. Hop! Ja hoppuji! Yes! Ja nyt, siihen. Jee! Mä sain kaikki banskut. Ja se on niin siistiä, miten ne on saanut piettyä tän niinku tunteen. Tällä ei, minä haluan sen. Spawnoitko se uudestaan? Ei, koska mä oon idiotti. Totta kai se ei spawna. Sitten sä voisit farmata tossa. Minä mä edes ajattelin? Snake! Älä se innostu! Sä et hypäänyt Dindari! Dindari, tän takia mä vihaan sun Smashissa. Sä et hyppää silloin, kun sun pitäis hypätä. Saakeli Dindari. Aina vaan minua vastaan. Saakeli Aster Dindari. Se on saakeli... Vitsä tieri saakeli. Push! Pystykö me vaihtaa tässä muuten niinku Donkkarin Dindarin välillä? Mä en tiedä. Vois kokeilla. Pysty selektistä, totta kai! Ei vitsä, tää musiikki on siis niin maailman upeita. Uudestaan! Bonuskenttä, koska bonuskentät on hauskoja. Jee, mä sain yhden ukon, joten I'm fine. Onks nää mun elämiä noin sydämet? Koska mä en nyt ihan sata varma. Nähtävästi on, koska ne aina lisääntyy, kun mä otan tosta tommosen... otan tommosen one upin. Koska... au! Mä niinku hipaisin sitä sen häntä ja sit mä vaan kuolen. Mikä järki siinä on? Niin siitä on taas niinku tovi taas, kun on pelannut tätäkään peliä, että... ja sitä on niin sinällään erilainen verrattuna tuohon Donkey Kong Country, että niinku... taas kerran niinku limitaatiot konsolista, mutta... kuitenkin. Anyway, mä halusin. Hop! Yeah! Oi! Nyt mentiin!
Melkein osuin tuohon. Tämä. Oi! Oliko tässä tarkoitus käyttää tuota? Vai Jesus! No! Eläpäs poivana mua kesken kaiken! Tätä mä vihasin noissa Donkey Kong Countryssakin, jos sä niinku kuolit. Sitten kun se vaihtaa niinku tähän toiseen hahmoon. Niin sit se aina menee silleen, että niinku se spawnaa sut lennossa aina väärään. Gotar, Jesus Christ, miksi mä oon näin huono? Se spawnaa sen niinku aina silleen vähän niinku jälkeen, niin sitten varsinkin kesken hypyyn, niin sä oot ihan fucked. You're fucked. Hop! Okei. Nyt otetaan tää tosissaan. Hoppaneja! Ja hei! Ja hei! Boing! Yeah! Di-di-di-di. Kysymysmerkki. Pujaa! Yes! Ai. Vitti, tää on niinku... Tää ei oo siis kovin pitkä peli sinällä, joku ruppee miettimään, koska eihän tää tietysti voi olla kovin pitkä peli, mutta tää on yllättävän niinku... Yllättävän laaja, varsinkin nää kentät. Niinku, joka on tosi niinku yllättävää siinä mielessä, että tää oikeesti edelleenkin Game Boylla tehtiin. Hihihi, ojaja! Minä haluun banaani. Banaani is mine. Mine is banana. Banaanit on oikeesti hyviä. Banaani on ehkä mun yks taitaa olla ehkä... mä joutsin saarattaa päin. Banaani on ehkä mun lempi hedelmä, mikä on olemassa. Kun banaani yleensä ei on niinku, se on ikinä huonon makuinen. No okei, on niitä huonokin makuisia banaaneja, mutta niinku esimerkiksi mä hirveen pitkään ajattelin, että päärynä on mun lempi niinku hedelmä. Vitsi se sakeli donkari, sä oot idiotti. Niin mä ajattelin aina tosi pitkään niinku, että päärynä on mun lempari hedelmä, mutta mä päärynä voi olla huonoja, niinku semmosia tosi ei hyvän makuisia. Mutta banaaneja mä en oo niinku oikein törmännyt niin pitkään, kun sä vaan annat niinku niitten niinku kypsyä tarpeeksi. Koska päärynässä on se, että vaikka sä annat sen kypsyä tietyn verran, niin se silti niinku on huono joskus. Se vaan on. Niin banaaneissa ei oo tullut vielä sitä vasta, että on maistunut pahaa banaania. Voi totta kai olla väärässä teillä, te varmasti voitte sanoa, että te ootte maistunut pahaa makuista banaania. Mutta whatever, mä en oo vielä kokenut sitä, joten I'm fine. Toi muuten kuulostaa aika vittia intensiiviselle, millä tuolla toi ampuu ton ihme kiven sen suusta. Kuunnelkaa, se on joku kanuunan kuulla. Pouuus. Miehkäs sylkäisy. Se on muuten kanssa minusta aina tosi outoa oli se, että ne oikeesti sylkee kiviä tyyliin. Why? Miksi kiviä? Sille... Miksi kivi? TNT! I'm dynamite! Yeah! Taas menisi osuu siihen. Okei. Hop. Jesus Christ! Herra Jumala! Ihme, että mä sain väistettyä noin, koska tossa olisi ollut niin paljon mahdollisuuksia olla vetää niinku osumaan tuohon. Mä tein vetää nyt vähän hitaammin tän osiot näistä. Onks täällä jotain? Onks tää oikea suunta tää ylöspäin? Nähtävästi. Älä ammu sitä kiveä, hyvä. Onks täällä jotain? Ei, siellä on semmonen. Ei, tää on näitä ihme koineja. No niinku, jos haluaa 100% vettä noin, niin noin on tosi tärkeetä siihen, että löytää noin kaikki ihme kolikot tyyliin. Okei, jatketaan matkaa. Jei! Taas checkpointti. Eiks se ole jo toinen checkpointti? Tai sit mä oon vaan idiotti. Joo, se oli eka checkpointti, mitä mä kuvittelen? Mun pitää mennä alaspäin, koska siellä oli jotain. Nopeemmin, donkari! Täällä on mitä? Toi ampiainen oli niinku hämäys. Se hämäs mua luulemaan, tuolla oli jotain. Oi, bop! Ylöspäin. Joo, kyllä. Hop. Noniin. Hui! Korkea loikka. Noniin. Sitten tääkin Game Boy. Ui! Se oli lähellä. Eli tää Game Boylla nää musiikitkin on niin hyvin toteutettu. Niinku, jos vertaa just siihen niinku Super Nintendo-versioon. Okei, hop. Siellä kuole Snake, mä en tykkää Snakeista ollenkaan. Lähet sä liikkumaan. Tässä ei ole liikkuvia. Tai tässä voi olla liikkuvia noita. Oi! Mun ei kyllä pitänyt suhun käyttää koska mä ajattelin, että mulla on nähtävästi käyttöä sille toisella. Niin nää musiikitkin toteutettu yllättävän hyvin niinku ripattu siitä Super Nintendo-versiosta. Hei! Ja tässä on strutsikin! Mä en saanut G-tä! Come on! What the fuck? Mä en muista sua. Mikä sä oot? Mä en uskalla koskea suhun.
Mitä se teki? Se oli vaan niinku barreli, jossa oli pommin kuvaa. Sitten mä koskin siihen, se katoo, sit mä pääsin kentän läpi. What the fuck? Oh, niin se käytti ton, tottakai! Mä oon idiootti! Idiootti! On Sami idiootti, kun pelaa pelejänsä! Mitä mä teen mun elämällä? Anyway, kiitoksia taas, kun olitte mukana ja toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, pääräksi tykkänappi tuolta alapuolelta arvostaa todella sen, että musiikkakaan pitää kartoittaa kelle vaan. Ja musiikkaa pysyä oikein kaunina näin taas ensi kerralla, ja se on moi moi!